Morista vaan kaikille! Tämä on Video Unboxer Season 2 ja jakso 21. Yes sir! Tässä on pari mestariperunalaatikkoa ja oikeastaan piti sanoa se, että tässä on enää kolmeen unboxeriin enää matskua näissä perunalaatikoissa. Eli sen jälkeen sitten Season 2 onkin jo kohta taputeltu sitten, mutta ei se mitään, kyllähän näitä filmejä riittää, koska onhan tässä on taas vähän mail callia ja näissä laatikoissa. Kävin just kattoo muuten Blade Runnerin 2049, ihan vaan niin kuin by the way halusin sanoa teille, että niin kuin tosi hyvä. Jos olette Skifin ystäviä ja pidätte myös sitä ensimmäisestä, niin kannattaa kyllä käydä katsoa tää oikein elokuvissa asti. Että on se kyllä kiva nähdä tämmösiä niin kuin aikuisille tehtyjä science fiction elokuvia. Sen halusin sanoa ennen kuin aletaan tässä boksaamaan, mutta niin kuin lähetään boksaamaan. Lähetään. Ui. No niin, sitten mennään siitä. Tappava hymy, Bud Spencer. Sick-video SLT valkokantinen julkaisu. Nää on hienoja julkaisuja kyllä. Ja Terence Hill ja Bud Spencer on siinä vauhdissa, joo. En oo kyllä niinku tämän parin valikon leffoja niinku sitten aikoihin nähnyt. Pentuna niitä tuli katsottua tosi paljon, mutta niin kuin en ole kyllä helvetin pitkään aikaan katsonut. Myös Enkelit syövät papuja, jälleen kerran Bud Spencer tässä. Ja niin hauska kotimainen nimi kyllä, että Myös Enkelit syövät papuja. Joo, en tiedä mitä, onko tämä joku piereskelyfilmi tai joku, miksi tämän nimi on tämmöinen, I don't know. Mutta Big Partner, se on ihan paska julkaisu. Nämä on ihan varma, että tostakin leffasta löytyy sitten joku harvinaisempikin julkka. Noin. Superkyttä, hei tää mulla oli jo, mulla löytyi jo vuokraversiona toi, että ei tota aleta käsittelemään nyt tässä kohtaa, ja ui, mikäs tää? Terence Hill, Mies idästä, en cowboy from Oxford. Okei, näyttää ihan hyvälle kyllä, joo. Warner Home Videon vuokrakasetti, katsotaas. Kasetti, minkäs, ei vittu, Agfa, vittu. Made in Germany, Agfa-kasetti. Nää on niinku vittu paskimpia kasetteja, mitä on varmaan tehty. Siis ongelma näissä satana Agfa Made in Germany-kaseteissa on se, että ne alkaa niinku iän muuten, ne alkaa hajoon. Eli siis se saattaa vaikuttaa siltä, että niinku kuvapäät on tukossa. Tai siis nauha on likainen, mutta siis kysymys ei ole siitä, että se olisi likainen, vaan että kun sä pistät sen koneeseen, se niinku se nauhan pinta hajoo siinä. Että niinku siitä jää niinku sitä nauhan niinku pinnasta irronnutta jotain muovihommaa, niin jää siihen kuvarumpuun. Sen takia se tukkii noi kuvapäät, ja siis sitä ei oikein millään pysty auttaa. Eli siis edes toi mun nauhapesuri on täysin voimaton tämmösen ongelman edessä. Itse asiassa toi vaan pahentaa sitä, että mitä enemmän sitten niinku raaputetaan sitä nauhan pintaa pois. Että, mutta siis se nyt vähän riippuu, mutta niinku mä veikkaan, että niinku jopa nauha, joka on niin kuin ennen näkynyt ihan hyvin, niin jos sä pistät sen koneeseen, niin kuin, vaikka se olisi 10 vuotta sitten ollut ihan ok, pistät sen koneeseen, tänä päivänä se ei välttämättä toimi. Mutta siis ei suinkaan, tämä ei koske niin kuin välttämättä kaikkia, mutta niin kuin hyvin, hyvin useita on tullut tässä vuosien varrella vastaan, missä on nimenomaan toi sama ongelma. Joo, katsotaan mikä on tämän kohtalo sitten. No, mutta ainakin hieno kansi ja muuten jees, varmaan julkaisu, ei varmaan mikään ihan yleisin julkaisu. Okei. Eteenpäin. He ratsastivat yhdessä. Nordic Video, Bud Spencer, kyllä. Tää löytyy jo ennestään hyllystä ja tää taitaa olla vähän arvokkaampi kasetti kyllä. Että siis kyllä sen tietää, että tää on aina tää Nordic Video logo. Se on aina laadun tai arvon tai. Pistään toi kuitenkin tohon, koska jos joku on kiinnostunut, niin saa multa kysellä sitten, että myynkö. Musta verirosvo. Okei, Bud Spencer ja Terence Hill. Saakeli, tääkin taisi olla kyllä aikaisemmin. Tää on vähän harvinaisempi julkaisu, tää Videomedia, joku semmonen julkaisu. Eikö Scanbox, mikä, en mä tiedä. No, anyways, tämmösiä kansioita harvoin tulee vastaan tämmösiä kansilla. No, en tiedä. Musta tuntuu, että mulla oli tää jo, mutta pistetään varoiksi tohon valmiiksi. Tohon käydään läpi se sitten vielä. Sitten. Ui, Hornan Marssi, CBS Fox Video. Nää on ihan hyviä julkaisuja, nää CBS Foxiin. Tässä samassa oli Hornan Kuja, oli julkaistu samassa sarjassa. Ja tässä näyttäisi olla March or Die, Gene Hackman, Max von Sydow ja Terence Hill. Siinä on aika kovat näyttelijät ja Ian Holm kanssa, joo. Tää saattaa ollakin, ei tää välttämättä olekaan ihan niinku mikään
komedia-elokuva. Ei, tässä lukee draama kautta sota. No, joku muukalaislegiona filmi. Oikein hieno kasetti, kyllä. Kelpaa. Antaa heittää. Terence Hill, Bud Spencer. No niin, tässä on jälleen kerran hieno kansi. Hieno kansi, tommoinen lateksmimmi siinä ruoskan kanssa. Ja avaruussukkulakin, kyllä. Ui, ui. Tää on varmasti hyvää kamaa, kyllä. Tarviipa katsoa. Tarkastetaanpa sitten taas, onko tää Made in Germany. Ei taida olla nyt Agfa-kasetti, että... Joo, tää on näitä jotain muita kasettia, että eli tää saattaa olla ihan toimiva peli sitten. Sitten, no, ei sitä tiedä ennen kuin pistää kuule koneeseen sisään ja pistää pyörimään. Joo. Sitten, mitä sitten? Oxford Video, liekehtivä Kartako. No, tää on joku Terence Hill, vähän tämmönen historiallinen seikkailuelokuva. Siltä vaikuttaisi tää kyllä olevan. No, korkeatasoinen seikkailuelokuva. Okei. Okay. Joo. Night. God Forgives, I Don't, Fletcher Video, Tekno Video julkaisu. Joo, näissä on kannet englanniksi, mutta niin kuin se teksti on suomeksi kyllä. Mutta tää löytyy jo hyllystä, ja on varmaan videossakin jossain vaiheessa käsitellyt ton Lättäjalka, ja ui ui ui, Espoon OVC Videovision julkaisu. No niin, Lättäjalkaahan usein löytyy omaksi kasettina, mutta niin kuin tää on ihan varmasti kyllä niin kuin harvinaisempi, tää Espoon OVC Visio. Ja jos en ihan muista väärin, niin se Lättäjalka omaksi versio on leikattu, mutta mä en tiedä, onko tässä samat leikkaukset vai ei. Mutta niin kuin se jää ne nähtäväksi sitten. Ja sitten tässä on lisää Lättäjalkaa, jumalauta, ui, ui, pitäisikö niin sanoa. VTC-video, Lättäjalka kaukoidässä, tästäkin myös löytyy se VTC-videoversio. Joo, niitä joskus aikanaan aika monta Lättäjalkaa ja Lättäjalkaa kaukoidässä nauhoitettiin omaksi kasetteja, niin me nauhoitettiin päälle noita meidän trash-videofilmejä silloin VHS-aikaa. Niitä tuli kyllä monta kertaa, paljon kyllä sitä osastoa tuli teurastettua silloin. Jees, okei. Sitten meillä on iso nyrkki Mafian kintereillä. Hei, tää taisi olla ainoa iso nyrkki näistä, mikä mulla vielä puuttu, mutta tässähän se oli. Siistiä, Big Man 1. Okei, nyt on kaikki, ilmeisesti kaikki Big Man. Ei, onhan tässä vittu lisää. Iso nyrkki ja täydellinen ase. Tää on tätä jotain Big Man-sarjaa. Big Man Boomerang, joo. Eli tää on joku tämmönen italialainen TV-sarja tai jotain, jos mä oon oikein ymmärtänyt. Siinä on Bud Spencer vähän vanhempana herrasmiehenä sitten näissä filmeissä. No, saas nähdä, tuleeko ikinä katsottua sitäkään. Toivottavasti on aikaa joskus tehdä se. Täältä pesee. Terence Hill, Bud Spencer. Mä lautan, näillä äijillä on kyllä paljon leffoja. We're Mad. No, sen voi kyllä kuvitella, että jos leffan nimi on We're Mad ja siinä on Terence Hill ja Bud Spencer, niin saatana, siinä on varmaan kyllä kovaa menoa. Steno-elokuva. Mun mielestä Steno oli ohjannut nämä Big Manit. Että Steno on niin kuin ollut paljon tekemisissä Bud Spencerin ja Terence Hillin kanssa. Tarkastetaan. Joo, ei näytä olevan mikään saksalainen Agfa-kasetti, joten saattaa toimiakin ihan hyvin. Terence Hill, Katujen cowboy, omaksi, ei kun siis mitään vittua, mä puhun omaksi, kun mä tarkoitan Showtimea. Joo, eli vähän uudempaa tuotantoa, 87 vuodelta, Renegade-niminen Terence Hill-elokuva. En tiedä tuostakaan mitään, niin mulla on selvästi iso aukko sivistyksessä, kun mä en tiedä näitä Terence-filmiä. Bud Spencerin elokuvia. Sergio Corbucci ohjannut tämän Senkka Nenästä pojat. Ja toinen takaa. Tää on hauska. Hauska nimi kyllä tää Senkka Nenästä. Joo, tässä on nää jotain korttihaita. En tätäkään ole kyllä katsonut. Ainakaan muistan nähneeni. No, näissä on kyllä jotain tiettyä charmia näissä vanhan ajan näissä leffajulisteissa, mistä tää kansi on tehty kyllä. Tämmöisissä piirretyissä kyllä. Joo, hienoa. Sitten, oi, sateenkaarta, ui, siitä vaan pojat, siitä vaan satanan pojat, Trinity 3. No niin, nyt on hyvää kamaa. No okei, vittu, tää on kyllä VTC-videon uudelleen, uusinta julkaisu, joten se ei ole ihan niin harvinainen sitten. Joo, se on VTC-videon kasetti, mutta en sentään, on kuitenkin pidetty nää sateenkaarikannet siinä, se on aina ihan hieno juttu. Joo, siitä vaan pojat, siitä vaan. Ai vittu, nyt kaatu kaikki. Tää mun hieno kasakaan lahos sitten siihen paikkaan. Mä en saanutkaan sitä
supersäkillä kolkattua tota hämärä puuhissa. Bud Spencer hämärä puuhissa. Hieno kansi. Nordikin tämmönen, miksikä tätä sanotaan, mustakantinen nordikki, joo. Joo, näyttää hyvältä. Harmi, tosiaan harmi, mulla ei noista kauheasti sanottavaa mitään näistä leffoista, koska mä en muista nähneen niitä, niin en mä oikein voi sanoa mitään. Turpa kiinni krokotiili. No niin, siinä on ainakin asennetta tässä suomennoksessa kyllä. Turpa kiinni krokotiili. Siinä otetaan, kaivetaan oikein järvestä ulos krokotiili ja pidetään suuta kiinni. Se on aika kova jätkä kyllä, joka tollasen tekee kyllä. Videoviihdettä parhaimmillaan. No kai se on pakko uskoa. Nimeni on Nobody. Tää taisi ollakin jo aikaisemmin jossain videossa, joskaan ei, ei ihan mastervideo julkaisuna kyllä. Joo. Sergio Leone. Oho, mä en tiedäkään Sergio... Ja mitä? Sergio Leone on huippuohjaaja, jonka ohjaamia on bla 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 bla. Nobody oli hänen läpimurtoelokuvansa. Okei. Okay. Miksi tässä sitten lukee ohjaus? Torino Valeri. En mä tiedä. Miksi ne lisää jotain Sergio Leonesta? I don't know. En osaa sanoa. Turpiin vaan ja tuplate. Nyt on klassikko matskua ja klassikko nimi ja klassikko kansi. Kyllä, hienoa. Terence Hill antaa mennä turpiin vaan ja niin vitusti lisää turpiin taas. Joo. Mehän piti joskus tehdä oma trash-video, oma Terence Hill ja Bud Spencer, tota noin niin, tämmönen kunnianosoitus. Terassi Hill ja Budweiser. Ja olisi turpiin vaan ja vitusti lisää turpiin taas. Olisi ollut se leffan nimi. No, tää jäi vähän niinku ajatusasteelle se, no, sehän nyt on lähinnä ihan hauska läppä, mutta ei se varmaan kyllä leffana toimisi niin paljon. Ja tää on kans ollut jo aikaisemmin Nobody on nerokkain, eli länkkäri Terence Hill. Ja tää on ilmeisesti Alfa Panorama videojulkaisu, ei oo kyllä varmaan mistään, mitenkään kauhean arvokas. Jees. Hei, siinä on eka laatikko, mennään tästä tokaan laatikkoon sitten. Joo, hyvältä näyttää. Freddy Krueger, viimeinen painaja Elm Streetillä. Nonni, nyt tärppäs nimittäin. Tää on ainoa Freddy-elokuva, mitä mulla ei ole suomalaisena VHS:nä. Eli mulla on kyllä kaikki Freddyn painajaiset ja kaikki muut Freddy-elokuvat VHS mukaan lukien se ensimmäinen, mutta kutosta ei ole vielä tullut vastaan. Mutta siinähän se on, yes. Tää taitaa peräti olla leikkaamaton tää suomalainen video kyllä. Mahtava rock soundtrack, itämaisia taistelulajeja, videopelejä, Alice Cooper. No onhan siinä on aika hyvät argumentit katsoa tuo elokuva. Tää on joku Kuoleman enkeli osa 1, jotain TV-sarjaa, en tiedä siitä mitään, näyttää kuivalle. Warlock, tää on ollut jo aikaa sitten jo ihan ok, pikkubudjetin kauhuelokuva, jos ette ole nähnyt, niin suosittelen katsomaan, mutta ei nyt mitään välttämättä kauheasti kotio kerrottavaa siitä leffasta on sanottava. Ja Warlock 2 löytyy siitä, tääkin on aikaisemmin käsitelty, ja tämähän on aika paljon leikattu, tää VHS. Tää ensimmäinen taitaa olla leikkaamaton, mutta tää kakkosen Suomi-julkaisu on pahasti leikattu, pari minuuttia tai jotain semmoista. En oo ihan varma, onks mä ikinä edes nähnyt tota leikkaamattomana tätä leffaa. Oon mä sen leffankaan joskus kattonut, mutta en nyt muista yhtäkkiä, mistä siinä oli kyse. Ja hei, tässä oli Kuolemaenkeli 2, eli se, mitä mä äsken puhuin, kuivalta näyttää edelleen kakkososakin. Kakkoskasetti. Ja siinä on aito alkuperäinen, ui, Paul Hogan, Krokotiilimies, Crocodile Dundee, joo, CBS Fox julkaisuna. Kyllä, tämähän oli pentuna tosi kova juttu, tämä Krokotiilimies. Saas nähdä, jos nämä kattelis uudestaan, että onks nämä niinku viihdyttäviä vai ei. Täytyypä ottaa selvää ihan oikeasti joku päivä. Yes. Noni. Ja sitten kun oltiin Crocodile Dundeessa, niin siinähän on kakkonen, Krokotiilimies 2. 80-luvun kovin sankari on palannut elokuvassa, joka lyö kaikki ennätykset. Nonni, jees, joo. Onko mä nähnyt tätä kakkosta ikinä? En mä muista, mä en yhtäkkiä muista. Mutta nää on tuttua kauraa. Tappava se 1 ja 2. Ui, hyviä huippuleffoja. Tää on vitusti leikattu. Olikohan tätäkin leikattu? Mä en oo ihan varma, mutta niinku tää on ainakin niin vitusti saksittu kyllä, että hyi saatan.
Mä voin linkittää sen tota Video Butcher-videon siitä, semmonenkin on tehty tota, niin, missä noi, käydään noi leikkaukset läpi nimenomaan tästä ykkösestä. Ja sitten hei, oli lisää Freddy Kruegeria, Painajan Elm Street 3, 6 minuuttia leikattu, melko yleinen nauha käsitelty aikaisemmin, ei jäädä siihen nyt sen enempää sitä ihastelemaan. Ja samoin kuin 4 on käyty aikaisemmin, Renni Harlinin loistava jatko-osa, leikattu perkeleesti ja yleinen kasetti, ei takerruta siihenkään. Mä epäilen, että täällä on lisää tota noin, niin Freddy Kruegeria, kyllä, siinä on ainakin Freddy Krueger Painajan Elm Streetillä 5. Joo, jälleen kerran leikattua, yleinen kasetti, joo, käsitelty aikaisemmin, ei tarvitse käydä enää läpi. Mutta sitten, hei, tässä on mielenkiintoinen leffasarja, kuulkaas. Siinä on niinku viihdettä koko rahan edestä, nimittäin UI Thunder 1, 2 ja 3, pistetään oikeaan järjestykseen. Ui Thunder, Mark Gregory näyttelee Thunder Intiaania, ja Intianin raivo on suunnaton, kun hänen tyttöystävänsä pistetään huutaan. Tässä on aivan mahtava takakansiteksti tässä Thunder. Ensimmäisen Thunderin takakansiteksti. Kuuva suvereeni thrilleri yksilön taistelusta järjestäytynyttä väkivalta yhteiskuntaa vastaan. Thunder on pitkätukkainen epäsiisti intiaani, eikä sellainen ole kovin toivottu missään, varsinkaan Arizonassa, missä rasistinen poliisi hallitsee. Karatessaan poliisin omavaltaiset nimittämiltä pyöveleiltä joutuu hän armottoman ihmisjähteen jahdin kohteeksi läpi kaupunkien läpi tiesulkkuun, kunnes saavuttaa vapauden. Mutta kun hän on poliisien saavuttamattomassa, keksivät laivan valvojat pakottaa polttaa hänen isojensa elävältä. Eläimillinen siviiliväestö pakottaa Thunderin esiin samalla hänen tyttöystävänsä huutamaan. Silloin Thunder tappaa teräsnuolilla singoilla kaikilla, minkä saa käsiinsä. Aamulla hyökkäävät koirat, helikopterit ja sadat poliisit automaattiasenen, mutta hän on valmis. Täytyy kyllä myöntää, että tämä takakanne kirjoittelija äijä kyllä pikkusen liioittelee elokuvan Thunder-tapahtumia. Ei se niin hieno oikeasti ole, mutta onhan tässä mahtava kokoelma. Jostain syystä tätä kakkosta mä etin tosi helvetin kauan, että niinku sitä yhtäkkiä mä sitä niinku sain sen sitten, ja nythän on tossa sitten toinenkin kappale, että Thunder 2. Siis tää on näistä niinku harvinaisia. En kyllä väitä, että se sinun olisi kovin arvokas, koska tuskin se on kovin haluttu, mutta niinku kuitenkin siinä olisi. Jos kelpaa. Koko sarja, Thunderia ja paljon muitakin hyviä filmejä. Ui. Semmoset oli tällä kertaa laatikon antimet. Mennäänpä sitten mail calliin. Yes, sir. Noni, hei. Siinä on koko näppärä sarja näppärästi. Kuule, V osa 1, osa 2, osa 3, osa 4. VTV-sarja, joka oli, tää oli niinku kovinta juttua 80-luvulla telkkarissa, mitä oli tarjolla kyllä, eli siis niin kuin ufot saapuvat ja sieltä tulee näitä liskoihmisiä, jotka on naamioitunut ihmisiksi, tulee sitten tota noin, niin, levittämään kauhua ihmisten keskuuteen, eli tässähän on kyse tämmönen natsi-allegoria tästä, ja varsin onnistunut semmoinen, ja tämä originaalisarja on tosi jännittävä, että se seuraava sarja on sitten aika paskaa, mutta niin kuin nämä on julkaistu DVD-lläkin Suomessa, ja suosittelen tosi lämpimästi, sillä nämä VHS taitaa olla leikattu, että siis siinähän on aika tommosia kohtalaisen jännittäviä, ainakin lapsille jännittäviä semmosia niinku, tota noin, niin kaikki näitä tämmöisiä practical effectsejä, eli niinku naamaa revitään ja semmoista niinku, siis syödään marsua sillä lailla, että niinku kaula oikein pullistuu ja kaikkea jännää. V:n sarja esittäminen Suomessahan sitten loppui sitten hyvin lyhyeen siihen kohtaan, missä syntyy tämä liskovauva, että silloin katsojat antoi niin paljon vihaista palautetta mainos TV:lle, että ne sitten paransi. Päätti olla näyttämättä sitten loppuun, ja voitte kyllä kuvitella, kuinka paljon pikkuvillejä silloin 86 tai 87 vuonna kyllä vitutti, koska ei silloin ollut mitään tapaa niin kuin nähdä, niin kuin, ei ollut mitään nettiä tai niin kuin välttämättä joka vuokraamassa ollut näitä kasetteja, niin ei vaan voinut nähdä. Ja vasta niin kuin sitten SubTVn uusinnoissa 2000-luvulla ne näytettiin sitten vihdoin kokonaan, mutta semmoinen on V. Ehdottomasti suosittelen kaikille, jotka eivät ole sitä nähneet, ja kaikille, jotka on nähnytkin. Linda Blair, Summer of Fear. Noni, siinähän on pelon kesä, ja tää on Viking-videon julkaisu. Tää on paljon hienompi kasetti kuin se, mikä yleensä löytyy toi. Onko se sitten Castle-video on se Spuke-kasetti, mutta tää on hieno julkaisu. Tää on paljon, tässä on paljon heti paljon enemmän karakteria tässä näillä kansilla kyllä. Oi.
mitä nyt leffasta sanotaan, todella lattea elokuva, TV-elokuvan latteudella. Vaikka siis, jaa, tää oli Wes Cravenin ohjaama, voi vittu, mutta ei ole kyllä kauhean onnistunut filmi. Tai ainakin mitä mä muistelen, että niin kuin joskus sen on kattonut, mutta niin kuin ei kauheasti säväyttänyt. Että niin kuin tarvii katsoa se uudestaan. Ja oi, niin vittu, Supermonsters, Gamera Supermonsters, Gamera, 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 Gamera. Tää on ensimmäinen Gamera-leffa, mikä löytyy hyllystä. Ja siis Gamerahan on tämmönen vähän niinku Godzillan kilpailija, japanilainen monsterileffa. Mutta tää on selvästi enemmän lapsille suunnattu tää Gamera. Että se on tommonen jättiläiskilpikona, mikä pystyy lentää ja kaikkea siistiä tekee. Joo, tämähän on julkaista Suomessakin tää Supermonster, mutta se on niinku helvetin harvinainen kasetti. Jos joltain sattuu löytymään semmonen, niin myy se mulle ehdottomasti. Olen kiinnostunut kyllä. Myy se heti. Jes. Mutta siinä on hollantikasetti siitä. Sitten on joku tämmönen keidas, kannibalismia. Tää on joku tyyppi, mikä... Tää joku lentokone, mikä putuu autiomaahan ja sitten siinä ihmiset yrittää selvitä ja kuulemma syö jopa toisiaan. Kuulostaa hurjalta. Oxford-videon julkaisu ei varmaan mitään älyttömän harvinaista. Freeze Bomb, Al Adamsonin elokuva. Eli toiselta nimeltään mikä löytyy jo hyllystä, oli mikä se on, jääpommi vai mikä se nyt? Kuoleman asiamies siis on se Barion videon julkaisu, mutta onhan tässä nyt helvetisti siistimmät kannet kyllä tässä, kun siinä kuoleman asiamiehessä. Mä voisin sitä näyttää, mutta se on jossain tuolla, mä en löydä sitä. Mutta joo. Walters video, Nikke Sound City ja Harley videon tarrat päällä, joo. Loistava kasetti. Sitten joku tämmönen, hei, italialainen mana ja rip-off. Niitähän löytyy kyllä tosi paljon. Yhteys tuon puoleiseen, elikkä toi Beyond the Door. Joo, tää vaikuttaa ihan hyvältä. Ja Mistar video julkaisu. Siinähän on Mistar video jonkun verran tuossa hyllyssä. Siinä on Lumimiehen kuolema ja Karatesma ja tehtävänä tappaa ja mies syvästä joesta, Mad Don ja kaikkea muuta hauskaa. Mutta nyt on myös yhteys tuon puoleiseen. Asia meininki. Supersäkki on taas palannut. Tällä kertaa meillä on täällä tämmönen keltakantinen kasetti. Keltapujamäinen tyttö. Oi! Italialainen giallo-elokuva ja kyseessähän on Tamline Ky:n kasetti, eli siis lue, saatana harvinainen kyllä. Ui, nää on kyllä hienoja kasetteja. Samassa sarjassahan on julkaistu myös Murhan melodia ja muuta kivaa, että nää on kyllä erittäin harvinaista kasettia kyllä nämä. Tästä elokuvasta en nyt sen kummemmin osaa sanoa mitään, että en ole nähnyt, mutta siinähän on Raimi Land, mikä on veteraaninäyttelijä ja ohjaajana ei ollut kyllä mullekään tuttu Flavio Mogherini, I never heard, mutta niin kuin, ja siis sanottakoon nyt näin, että niin kuin giallot ei ole ikinä siis sillä ollut niin kuin mitenkään niin kuin erityisen lähellä sydäntä kyllä, että niin kuin, kyllähän niitä voi katsoa, mutta on ne kyllä, tuppaa ne ole vähän minun makuuni niin kyllä liian tylsiä sitten välillä, että ei niitä jaksa kyllä sillä niin kuin ihan säännöllisesti katsoa, mutta niin kuin tässä on vitun makea kansi, tykkään tosi paljon, yksinkertainen ja niin kuin nämä tekstit on niin kuin ihan spot on. Käynnissä on tunnistamaton uhrin murhan todistajan etsintä. Onko uhri keltapyjamainen tyttö? Joo. Semmonen kasetti. Katsotaas miltä se näyttää sisältä. Kyllä. Tamline Ky. Hyvä setti. Jees. Loistava pehmeä reunainen kansi. Kansi kotelokin siinä sitten ja tosi hyvässä kunnossa. Ai, laatujulkaisu. Kyllä. Ei, jotain mulla oli, mulla tuli äsken jotain mieleen, mitä mun piti sanoa, mutta mä en nyt kyllä yhtäkkiä keksi mitä se oli. Mutta niin kuin, hei, näillä mennään. Mulla alkaa taas ääni lähtee. Mutta palataan tästä taas parin viikon sisään ja menkää katsomaan Blade Runner. Ihan oikeasti suosittelen. Tosi hyvä. Ja katsokaa myös alkuperäinen Blade Runner ja
Älkää katsoko VHS:ltä, siis se kannattaa katsoa nimenomaan tää Final Cut, eikä niinku mitään niinku, tiedätkö, niinku Theatrical Cut, mikä niinku Suomessa oli julkaistu siis vuokrakasettina. Sitten tietysti Directors Cut julkaistiin 90-luvulla, mutta niinku Blu-ray on niinku ainoa paras ratkaisu tähän tämän katseluun sitten. Jees. Mutta hei, moro, moro, moro. Moi.